Hyvää iltaa. Lahden Pelikaans eteni viimeisenä joukkueena jääkiekon SM-liigan välieriin. 3 voiton takamatkalta ratkaisevaan 7. otteluun noussut Helsingin IFK kaatui Lahdessa jännittävien vaiheiden jälkeen 4-3. Pelikaans aloitti maalinteon toisessa erässä. Ryan Lash yllätti viime otteluissa upeasti IFK-maalilla pelanneen Niko Hovisen pienestä kulmasta. Pelikanssin ylivoima oli ollut aiemmissa otteluissa luokatonta ja nytkin IFK karkasi alivoimalla tasoittamaan. Juha Jääskä, Miro Väänänen, 1-1. IFK meni ensimmäisen kerran johtoon päätöserän alussa. Jääskä ja tässä osuva Luke Martin onnistuivat reilun 1/2 minuutin välein ja vieraat johtivat yhtäkkiä 3-2. Isäntien ylivoima heräsi kuitenkin kreivin aikaan. Lars Brygman viimeisteli upean kuvion päätteeksi 3-3 päätöserän puolivälissä. Ja kun varsinaista peliaikaa oli jäljellä 1 minuutti, ruotsalaishyökkääjä ikuisti itsensä lahtelaisten sydämiin voittomaalillaan. Lahdessa nähtiin kerrassaan upea ja tasainen taisto, josta ei taaskaan käänteitä puuttunut. Koko ottelusarja tarjosi vivahteita, joista yleisö nautti täysin siemauksin. Klassinen ottelusarjan 7. peli ei jättänyt ketään kylmäksi. Tosiaan marginaalit on todella pienet, että se nähtiin näissä kaikissa peleissä. Että 2 tosi tasasta joukkuetta laittoi kaiken peliin ja lopputuloksessa nyt oltiin sitten piirun verran edellä. Että jos pitäisi joku asia valita siinä, niin me oltiin ehkä kuitenkin se vähäsen monipuolisempi ja pikkasen enemmän ehkä hyökkäysvoittoisempi. Lähdettiin niinku hakemaan nimenomaan sen hyökkäyspelin kautta sitä pelihallintaa ja loppuviimein sitten palkittiin kanssa siitä. Pitää myös muistaa, että jos sä jaksat jauhaa sitä peliä ja luotat siihen peliin, niin usein sitten ne pomput kanssa sieltä tulee. Tänään me saatiin tuommoinen pomppumaali alkuun. Helsinkiläisten leirissä pettymys oli luonnollisesti valtava. Yhtenä suurimmista mestarisuosikeista kauteen lähtenyt IFK oli sitkeä nippu, mutta sekään ei lahtelaisryhmää vastaan riittänyt. Vaikka sarjan pidentäminen 7. otteluun 0-3 tilanteesta oli kova temppu. Pelso oli hyvä, kaikki kunnia heille. Ne pelasi hyvää aktiivista kiekkoa ja me oikeastaan päästiin niinku, vähän niinku rikkomaan, saatiin sitä sit tasaiseksi ja käännettyä niitä voittoja. Pelsulle kaikki kunnia, myös meidänkin niinku äijille on helvetin ylpeä. Miten tultiin ja oli kyllä ihan niinku harmittaa ihan helvetisti, että olisi ollut hieno jatkaa vielä äijien kanssa ja päästä vielä Norjaksella pelaamaan. Tällaista tämä sportti on. Tosi niin kuin ylpeä joukkueesta, että me ollaan päästy meidän prosessi siihen, että uskotaan siihen peliin ja jauhetaan sitä. Ja sitten tietysti meidän ylivoima mahtava onnistuminen siinä paikassa piti saada, niin ei siinä muuta. Mennään eteenpäin. Ja tässä vielä välierä parit.